Joo, äskeisessä pätkässä, mutta tää on tää sama video, mutta pätkässä. Niin, koska mun maailmassa on näköjään tietty aika, kuinka kauan kun saa kuvata. Niin, että nyt kuvata lisää vaan. Niin. Kohta vedetään YouTubeen, niin voidaan kuvata vaikka sitä puoli tuntia, jos halutaan. Ei me... Ja sitä enemmän kun meillä on seuraajia, sitä kauemmin me niinku voidaan tehdä liveä. Sitten kun saadaan vaikka 20 seuraajaa? 20 tai ehkä 100 seuraajaa, jos saadaan. Ei vielä 100. Ei. Se kestää vielä kauan. Tai no, mitä enemmän te seuraatte, sitä parempi. Niin. Ainahan se on. 20 seuraajaa, niin me tehdään pidempi video. Me laitetaan kohta tässä Mitä siellä on? YouTubeen. Nässy! Mitä tyyppi? Niin, koska me kuvataan tätä ja pistä... Sitten seuraat, niin teette pitemmän videon. Niin, että... Teidän videosta ei saa riittäväksi, kuule se 10 minuuttia. Jo jää. Kuule se riittää, jos on 10 minuuttia. Älä nyt höpötä. Sitten pitää... Me kuvattiin äskenkin liikempi. Ai sata. Ja 6 tapoa. Hyvät luutit. Tai ihan semi-hyvät luutit. Vedetään nopeasti. Tripliditti. Riba. Ei, nyt ei lähde. Okei, tästä uudestaan. Ei. Siis tosiaan en pelata jo ohjaimella. Näytä. Sä vedit sen kuoron. Mikä toi on? Mikä toi on? Täällä veden pohjassa on tommonenkin asia nykyään sitten. Vedä kuoron. En mä tällä hetkellä saa. Joo, ei me. Ei käytetä siis turhaan roksaa, vaikka meillä onkin yli 100. On enemmänkin. 200. Haetaan nyt nopeutolta valttia. Oi, hui kun mä säikään, että oli vihu. Ei täällä voi olla vihu, kun täällä on valtti epä. Okei? Valtti, mitä se haittaa, että siellä on valtti? Siis tää on valtti, täältä saa hyvät luutit. Ja eikä tänne pääse tyyppejä. Miksi? Paitsi sillä, jos niin tää aukeaa sitten tulee joku tyyppi. Ja kohta voisin näyttää sen glitchin. Okei, tehdäänpä nyt tässä. Mä toivon, että mä en kuole tähän. Oppa. Tuo on glitch. Toi on ihan nice glitch. Tämä. Tuon paikata korkeammalle. Tuossa oli siis tommonen helmi, mitä mä söin. Maistui paskalle. Me ollaan kuvattu tätä 2 minuuttia 50 sekuntia. Ai niin. Äskeisessä videossa me ei saatu puhua siitä, ei viitit puhua siitä surmaamisesta, niin miksi mä kiroilen tässä? Okei, mä en enää kiroile. Mä jään. Emil saattaa nyt jäädä, mutta mä uskon, että ei jää. Ei Emil jää, vaikka tää onkin vähän raihard. Vai mitä? Niin, mä tämmöselle jää. Näin. Nice. Mä tämmöselle botille jää. Bot. Siis mä menisin just detata, mutta... Enää 6 pelaajaa, niin sit saatetaan nähdä Emililtä voitto. 6, täällä on 15 vielä. Siis niinku minut lasketta. 14. Mä katsoin, että tuossa olisi ollut. Tuossa oli sun tappu siis. Eli Emil on 7. Elimitions. Siellä Elimitions. Ja toinen napsuu 8 Elimitions. Ja lekee pumppua siitä vaan. Ja nyt 8 on tappoa. vähän enemmän muita. Ja lekee ton, mikä toi on? Snipu. Ei mitään rajautunut. Niin mä menen haastan vihuja, ei se mua haittaa. Kyllä Emili rajaa pääsee poikkeen. Siis mä näytän äkkiä tähän väliin. Mun lampussa on ledit ja siihen saa musiikinkin. Nyt mennään takas Emiliin. Nyt tuo takas mun pariin ja nyt edetään alueelle. Edetään, ettei kuolla. Tuolla alla on todennäköisesti jossain vihu. Niin on. Mutta kun se ei haittaa nyt meitä. Mutta kun me yritetään nyt tehdä vaan voittoa. No niin, olisiko... 10 pelaajaa, joten uskon Emiliin, että Emil saa voiton. Siinä 11. Nyt on 9 pelaajaa enää. Nyt nousi pingi, mutta eipä se nyt paljon meitä edestä. Vai onko 9 pelaajaa enää? On. Joo. Tyyppi. Miss?
Tuo on villisika. Ai, siellä tyyppi. Emilin tähtäimessä. Miten mä en osu siihen? Oi vitsi. Okei, takanakin on tyyppi. Vielä mennään täällä elimitoimaan. 5 minuuttia ja 20 sekuntia. Ai kuvattu video. Juu. Ja kohta Se tosiaan, on kräkki. kohta tosiaan, jos Emil kuolee tai voittaa, niin sitten me ruvetaan sitä YouTubea ruveta vähän viksailemaan. Ja elimitoinsu. 9 tappoa. Ja se, ei kun 5 pelaajaa. Mä ajattelin, Emil, mä voin sen takia valvoa koko yö ja pelata. Että niinku aamulla mun ei tarvi niinku, heti niiden Joo. herättää mua niinku. Mm. Että me ei kerättäisi niinku pelata. Että pelataan melkein koko yö. Tasaan 6 minuuttia siis kuvattu. Tai no 6 minuuttia ja 10 sekuntia. Joo, tuolla Glaides vihu. Tosiaan 5 pelaajaa. Nyt 4, kun Emil ottaa päästä. Ei ole vielä tappanut sitä. Eihän vielä, nyt siitä. Ja! Ja 4 pelaajaa. Susi! Aika mun susi, älä tuu tappaa mua. Ei kun elimitoidaan, killaamaan mua. Niin Emil. Tuo on toinen vihu. Että 4 pelaajaa ko. Joo. Kohta 3, kun Emil tappaa. Nyt jos mä näkisin tota yhtään, niin mä oikein. Ei kun siis eliminoida. Kun mä oon tottunut sanomaan silleen. Nyt. 10 tappoa. Mä lupaan, että ei enää. Elimitoidaan. Ei tappo. Niin 4. Koska pienet voi kattoo videoa. Niin, että Olisiko on tuo? tosiaan K12 peli, mutta mun vanhemmat antaa pelata. Me ollaan sen verran jäbä. Mä en oo. Työ ootte 12, työ molemmat. Näin. Saan pelata. Koska äitin ja iskän mielestä ei ole mitenkään hurja, koska tästä ei enää verta eikä näe mitään aivoja eikä semmosia. Kaikki pikkulapset tietää mikä on aivot. Niin. Mut siis Emil kerää voiton, niin jos se voittaa tässä, niin tässä puhutaan kaikkea turhaa tämmöisellä hyvällä kruunuvideolla. Ei tässä oo mitään turhaa, mutta Kape, sinulta ei kysytty, niin nyt. Kattokaa Emilin kullat. 5000. Siellä on vihu ja napsuu. Ei napsukaan. Ai se on one hit. Onko? On. 3 pelaajaa. Emil voittaa tämän tien. Sieltä tripla editti. Ripo. Ui. Nyt on kyllä mikä tää oli. Raihard. Tää alue voi. Jaska. Jesse pysähti. Niin, mutta se voi vielä kuolla. Ai niin. Paitsi voiko se kuolla? Voiko? Siis ampui mua. Nyt mä unohan noin sanat. Iso. Kohta loppuu Emil. Täällä on mun videolla aika. Tässä oli kuvattu 8 minuuttia. Siitä. Ei! Tuolla oli se, joka ampui mua just. Tää ei nyt näy. Täällä päällä on tyyppi. Ei kuvattu normaalisti. Kuvaa, mutta se ei näyttänyt asti tässä. Siitä se ei näy yhtään. Edes Emilin tyyppiä. Just nyt näkyy hyvin. Kato, Emil, se näkyy niinku tälleen. Joo. Se on hyvä niinku. Siitä vähän edittäjä. Että täällä siis 3 pelaajaa. Kohta loppuu Emil. Voisit aloittaa tuun. Loppuu aina 10 mulla. Miksi? En mä tiedä, äskenkin loppu 10. Okei, tuolla on tyyppi. Toivottavasti Emil saa nyt nämä 3 äkkiä. Ei oo hätää. Ei olekaan. Sulla oli puoli minuuttia vielä aikaa. Ja alkoi lähteä. Tää on vähän kuuluisa sniputappo. Siellä. Ei juma. Siitä vaan. Ei. Siitä. Se olisi ollut kova. Mitä? Tosiaan nyt ei oo kuulokkeita, kun ei tarvita. Ilma. Olisi liian vaikeat.
Ota normilla. En mä osu siihen normilla. Ja tuossa on muuten vihu. Ammo. Bum bum. Nyt vähän pisittää. No. Hei, tässä meni jo yli 10 minuuttia. Eikö se antaa nytte? Miten toi sarko on ton värinen? Oi siellä. Anna. Mä haluan häppään. Oota, nyt mä toivottaa katsoa tästä. Siitä. Ja napsuu. Se on kohta. 1v1. Kohta. Ei oo vielä. Se on 2 pelaajaa vielä. Kohta 1v1. Mä sanoin, että Emil voittaa. Mä sanoin. Teidän pitää uskoa mua. Mutta se voi vielä hävitä. Niin voi, mutta mä luotan Emiliin, että se voittaa. Missä se on? Hyvä kysymys. Emil sanoi, että mulle vuosi sitten, kun me saatiin tää kone, niin että tuolla ohjaimella on vaikea pelata tällä, mutta ei ookaan. Silleen, vai mitä? Ei, kyllä hirveä. Kun silloin sä pelasit enemmän näppiksellä. Ja se on 1v1. Se on vaan hitsun vastus. Missä se on? Täällä. Se on siellä tornissa. Sä oot jo 12. Se on 1v1. Otahan snipul. Ei! Komo, ja sä et puilda. Nyt älä video lopuun. Nyt te haluatte nähdä. Se tulee lähemmäs, veli. Itu. Se ei pääse. Nyt se pääsee. Mä sen tulo. Ai nyt! Peli jälleen alkaa. Peli älä kaadu. Oot antanut sä tulla vähän sieltä. Ei, se on just vaikeampi. Se pääsee lähemmäs ja saa etuasemaa. Emilillä on just hyvä. Se näkee sut. Sä et oo täysin puskassa. Nyt oot. Se tietää, että sä oot siinä silti. Menee rikki. Se on tuolla. Joo, mutta mä oon rikottanut. Mitä vittua? Oho, kuvasin liian ylös. Älä please klippi lopu. Mitäs tekee? Emil on alhaalla. Se on alhaalla. Mitä? Mitä? On se rikko tuota puuta. Miksi? En tiedä, mulla on muutakin alue, niin. Rikko takat vaan. Tää on okei. Kyllä mä tän pelata vaan. Ei kun, eli mä doin. Mä En- en alas. Eliminoidaan täällä vastuksia. Siis Emil, koska mä en ole lähelläkään näin hyvä pelaa. Mä oon ehkä voittanut Pleikka vitosella ehkä joku 3 peliä Tippuuko se? koko elämäni aikana. Mistä on? Se on siellä ylhäällä. Ei. Se on ylhäällä. Joo, siis kyllä mä tiedän, että on ylhäällä, mutta kun... Ei kun, oon mä Pleikka 4 voittanut joku 5 peliä ja sitten Pleikka vitosella joku 3. Se on yli 10 kautta. Kenellä? Sulla. Mun kavereilla. Mut täällä en oo voittanut yhtään. Tän on! Miksun kanssa voitettiin kruunu. Muistatko sun Miksu pölli meiltä sen kruunun ja väitti, että se sai se eka? Ei kun oltiin pelkästään minä ja Emil kanssa, sä et ollut silloin. Oli minäkin. Ai niin. Pidetään tipua. No ei oo mitään hätää. Se on kräkki. Se on kräkki kuule. Ei. Emil voittaa, sillä on täydet HP, näin hyvät aseet. Ei se on aseista kiinni. Niin, mutta aseista periaatteessakin. Vitsi, jos toi puu pystyisi kaatua tuohon rakennuksen päälle, se eliminoisi tyypin. Ei saa kyllä, kun sattuu käteen tää nojaaminen. Tulee nyt vihu alas. Ota mitä pieni alue. Ei se oo pieni. Au. Tähän käteen se tuoma ihan hitsis. Mä jokulla vähän taempana. Nyt se on Se on tuossa. tossa. Se on tossa. Persen näkyy. Kene? Tauko. Älä kiroile, kassu. Me ei saatu sanoa eliminoi. Ei kun siis... Se on vanari. Se ei sitä toista sanoa. Se on vanari. Mutta tää on ok. Tää on ok. Mutta ei huolta, ei millä saata. Alue. Siirtyy. Emil ei oo alueella.
Ei. Et se voitti ihan näin. Ei. Ja voitto! Suoraan ei. Perkele. Mutta älä kiroile, Kassu. Mutta me taidetaan nyt lopettaa tätä videoa. Ja tapot on 13. 13, sitä ei näy. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Hei hei!